Globaali lähetystyö nyt -modulissa perehdytään maailman tilanteeseen. Megatrendien ja toimintaympäristön tunteminen mahdollistaa sen, että me säilytään relevantteina. Meidän tehtävähän on vastata koettuihin, ei kuviteltuihin tarpeisiin. Siksi me tutustutaan muun muassa traumatyöhön, jolloin älyttömän suuri tarve. Me opitaan tuntemaan myös paremmin saavuttamattomia kansoja ja kyllä myös kristittyjen vainoja, unohtamatta sitä, että meidän on välttämätöntä valjastaa nuoren sukupolven innovatiivisuus lähetystehtävän toteuttamisessa. Ja mehän ei vielä edes tiedetä, miten tätä voisi tehdä paremmin ennen kuin me tutustutaan suhun. Sanotaan, että reality is God's home address. Tuu perehtyy meidän kanssa paremmin siihen todellisuuteen, jossa Jumala haluaa toimia sun kautta.